No niin, nyt on kiinni. Ja oli aika hyvä kokoinen tärppi, että, tai tuntunen varmasti, että menee kauas. Voi mennä kauas, kyllä. Joo, nyt on iso kyllä. Ota ukkonen vai rakennusmiehet, mitkä tuolla takana huutaa? Mister. Yes. Yeah. Up. Okay. Stop. You got one here. You got one here. Now here. Yes. Up. Okay. Yes. Bump. You come back to bump.ยังแล้วก็คนปีที่แล้วชนะเอาไว้ปีนี้จะชนะหรือไม่เดี๋ยวก็ต้องดูครับได้ทีมเรือกับเรือก้อยสังวานนะครับนอกจากนั้นยังมีเรือการใหญ่ก็คือเรือถิ่นนั่นเองที่นี่เขาจะแบ่งคุ้มก็คือในวัดทั้งหมดนี้จะมีรู้สึกจะมี9วัดคือของวัดเนี่ย Pitäis olla kuvaa jo. ที่ในวัดไหนก็จะถือว่าเป็นคุ้มของวัดนั้นนะครับมีวัดหลวงวัดกลางแล้วอีกหลายวัดเลยนะครับนี่นะบางทีเรือก็ตื่นเต้นนะจะเป็นเรือนะครับถึงประมาณแพงเด็กนะครับแล้วก็ชาวบ้านครับช่วงนี้ก็วันนี้ถือว่าเป็นงานบุญวันคนนั้นมาแน่นเลยทีเดียวนอกจากอาจารย์ที่ชมแล้วนะครับบนราวสะพานทั้งสองฝั่งของเชิงสะพานที่บูรณาสาหารนั้นคนเข้าไปดูนะถือ Samalla tämmönen pikku pungalovi esittely. ว่าเป็นบรรยากาศตรงนี้ก็คล้ายๆกับที่หลังสวนนะครับหลังสวนก็ทราบว่าแข่งในช่วงประมาณนี้เหมือนกัน Our friend, taksikuski. Täällä on nää lepäilypaikat. Melonta. Tästä on kaikki kiinni. Alkaa selkää vähän ruskettaa jo. Joo. Naamaa pudottaa. Joo. Ja vyötä kiristää. Väsytysvyötä. ...155-kiloinen pitäisi olla isoin tässä järvessä ja siellähän niitä hyppii niin. Ja sen nimi on Mister joku. Nyt on pakko leputtaa vähän. Joku toista.
Kuvaile nyt tänne päin. No kuvailen. Jumalauta, että tärisee niinku, ei helvetti. Kuvaile tänne päin. Joo, Älkää kuvaile sinne vittu mitkään muualta. Ihme kuvailija. on se ihmeellinen. Oh. Eikö se oli noin lähellä, kun mä luulin, että se on vähän kauempana. Mä sanoin, että kuvailet koko ajan Hei. viimeksi jo. Nää pitää sit varmaan poistaa. Okay, stop in. Oh. Nyt meni. Yes, David. Nyt meni eikat rikki. Joo, meni kyllä. Nyt meni eikat rikki. Kyllä. Katsotaan tätä näin. Vaikea vertailukuvaa, mutta... Näytä millä sä kuvaat, millä zoomilla sä kuvaat. No pieni. 21. Yes. Good. Sure. 21 kiloa. Yes. Let's have a check. Oh. Se ui tänne. Okei. This. Come, Wait. come. Okay, come. Yeah. Oh, so. Hey. Sit safe, yeah? Just sit here. Careful. Pick it up. Just like fit on the one, okay? Block for the feet. Yeah, good. Yes. Block, feet, hand. Päivän isoin on kyllä. Isoin mitä ollaan nähty niinku täällä. Joo, hyvä. Suunnilleen. Tai niinhän se sanoi. Kyllä. Make on catfish. Yes, they can catfish, yeah. 71 kilo. One mouth. But so big mouth. One big mouth. Big mouth. Big mouth. Cut. No problem. This one, no problem, friend. No problem. Yeah, no problem. No. Yeah, no problem. Yes, okay. Kyllä se puree jonkun verran ojaa mun. Hyvä, että lähtenyt näpit. Hämärän näköinen kaveri. Big mouth. Mutta siinä se oli. Joo. Moi. 21 kiloa. Bye.